Tervetuloa uuden videon pariin ja itse asiassa meikäläisen ensimmäisen videon pariin. Osoitteessa saattaa tunnistaa mut TikTokin puolelta. Mä oon tehnyt sinne projektipassatti-sarjaa ja nyt ajattelin alkaa tekemään vähän sitä YouTubenkin puolelle tästä päivittelyä. Tänään olisi tarkoitus lähteä hakemaan varaosa-autoa. Viime TikTokissa oli koneen pudotusoperaatio ja siinä vihjasinkin, että uutta konetta tähän Passattiin olisi tulossa, niin tänään pitäisi hakea se auto, mistä se kone otetaan. Kyseessähän on samanlainen Passatti kuin tämä meikäläisen, eli B3, tunnetummin muumikeula Passatti. Tämähän on vuosimalli 90, mutta se mikä me haetaan on vuosimalli 92. Se minkä takia mä haluan ottaa koneen samanlaisesta on yksinkertaisesti vaan se, että kaikki on niinku käytännössä Boltoni ja mä saan siitä kaikki johtosarjat sun muut. Eli tarkoitus olisi vaan niinku ottaa siitä vanhat irti ja laittaa tähän, toki kone pitää rakentaa välissä. Sitten tähän väliin otetaan nopea update siitä, että missä tämä itse projekti menee. Niin kuten näkyy, mä oon saanut maalattua konetilan. Vedin sen ihan vaan Mastonin hammerilla, ruiskutin sen siihen päälle. Lähempää kun katsoo, niin on siellä tuommoista vähän roskaa sun muuta. En jaksanut hirveämmin panostella, mutta iskaritornit, jotka on näkyvin osa, niin ne on kuitenkin ihan kohtalaiset. Kone on siinä. Siitä mä oon purkanut vesipumppua irti, laturia irti, tuolla on lamput. Ja maskit mä oon vienyt tuohon seinän toiselle puolelle. Eli tää on niinku käytännössä valmis silleen, että saa uuden tekniikan paikalleen. Sitten tässä ootellessa, että saatiin haettua se auto, niin mä oon vähän hitsaillut lattioita. Tuollakin näkyy toinen reikä. Tässä oli siis huonosti paikatut aiemmin, niin nyt mä oon aukassut ne, vetässyt sieltä, siellä on semmonen kisko, niin sen poikki. Ja putsannut sen ruosteista, hitsannut uudestaan kiinni. Ja toi on nyt ihan sanotaan 15 senttiä saumaa, niin sitten sekin on kiinni. Sitten vaan pitää tehdä toiselle puolelle sama. Mut Passatti on siis edistynyt oikeastaan ihan hyvin tällä kameroiden toisella puolella. Mähän on etsinyt varaosa-autoa käytännössä vaan tämän luukun takia. Täältä ehkä näkee, että tuo luukku on nyt lukossa, mä en jaksa avata, mutta siis toi on ihan läpimätä toi koko luukun alareuna. Niin kaveri, hän sanoi, että kysäsepä tältä jätkältä, etin laturia silloin, että kysäsepä tältä jätkältä, että oisko sillä laturia sulle. Niin sit selvisikin, että sillä on tämmönen Passatti ja siinä on todella paljon paremmassa kunnossa luukku. Niin alun perin piti hommaa vaan luukku, mutta sitten koska auto lähti suhteellisen halvalla, niin otettiin koko auto ja sitten vähän suunnitelmatkin muuttui siihen, että vaihdetaan kone ja sun muut. Tarkoitus olisi hinata se auto siis sieltä pois. Se on sanotaan 10 metriä tiestä. Valtteri tulee ottaa tuolla traktorilla sen siihen tielle ja sitten pitäisi hinata se sieltä tähän about 6 kilometrin päähän takas isovanhemmille. Se auto on seissyt semmoiset 5-6 vuotta, mulle annettujen tietojen mukaan. Niin otetaan tästä autosta renkaat, heitetään ne Corollan kyytiin ja ajellaan sitten kattelee vähän sitä autoa ja nykimään sitä pois sieltä. Sitten vaan nostellaan renkaat kyytiin ja aletaan menemään varaosa-autoa päin. Luntakin alkaa satella, en tiedä näkyykö kameralla. Eletään siis joulukuun ekaa viikkoa, niin alkaa pikkuhiljaa etelääkin tulemaan tätä luntaa. Veikkaan, että aika vähillä työkaluilla pärjää. Otetaan 13 millinen, saadaan sitten tarvittaessa jarrusatulet pois ja sitten otetaan pulttipyssy mukaan, niin saadaan vaihdettua ne renkaat siihen. Tänne ollaan saavuttunut Valtterin luokse. Katsotaan traktoriin tarvittavat vehkeet. Liinat. Katsotaan traktoriin oikeat liinat ja jos tarvitaan jotain etukuormaa ja piikkejä sun muuta, niin mennään sitten tohon about kilsan päähän ja nykästään Passatti pois. Katsotaan miten käy. Hyvin siinä käy. Käytiin siis jo tossa tosiaan äsken katsomassa, niin tehtiin pian sotasuunnitelma, miten nyitään se pois sieltä. Ja pitäisi tulla ihan vaan silleen, että vähän tökitään toista autoa pois tieltä, liina kiinni ja nykästää. Renkais näyttää olevan ilmaa, eli noille mun vararenkaille tuskin tulee käyttöön. Mut katsotaan miten se lähtee sieltä pyörimään. Jarrut todennäköisesti on jumissa niin kuin aina tommosissa, mutta kyllähän se sieltä liikahtaa. Kyllä se lähtee. Liikkuu. Alun perin meinattiin siis ihan hinausautolla, mutta koska köyhän miehen budjetti, niin koitetaan hinata se vaan Corollalla pois sieltä sitten tohon isovanhemmille 5-6 kilsan päähän. Mut katsotaan miten se nyt tapahtuu, että jos siinä on jarrut jumissa, sit jätetään se siihen ja kehitetään toinen suunnitelma ja tullaan hakemaan joku toinen päivä. Mut sen näkee sitten. Vähän karskeaa se olisi viedä täällä koneella, mutta kyllä se niinku raakavoimaan puhuisi silloin, mutta en tiedä. Tieliikennelaki voi vähän vastustaa sitä.
Joo, tieliikennelaki voi vähän ehkä sanoa jotain siihen, jos otetaan piikit tohon ja poikittain. Ehkä sitä me ei nyt kuitenkaan lähdetä toteuttaa. Elikkä tämmönen auto tosiaan kyseessä 92, meikäläisen on 90. Niin tästä olisi sitten tarkoitus repii vaihelaatikko, kone, takaluukku, ehkä kattoverhoilu, mattoa. Miettii nyt vähän, että mitä kaikkea, mutta kuitenkin osia vähän erilaisia käyttötarkoituksia. Sieltä saatiin Valtterikin mestoille. Nyt alkaa tapahtua. Ilmeisesti vaan linjailee toston traktorin silleen hyvin, että pääsee painaa tosta ojasta yli. Traktori on saatu ojasta yli siihen ja siinä nyt sit laitetaan liina tuolta jostain tukivarsista sun muuta. Niin tarkoitushan olisi semmonen, että liina kiinni nykästään keulaa vähän tänne ja sitten vaan suoraan tosta ojan yli tielle. Sitten pitäisi koittaa, että lähteekö Passatti liikkeelle. Onko ihan... Ei, taittuu vaan linkku. Ei ihan suoriltaan sieltä lähtenyt tulemaan niin kuin haluttiin. Pökkästään ton Golfin kylkeen tosta tonne päin. Katsotaan miten se menee sieltä. Onko renkaat tuolla puolella? On operaatio. Elikkä tosta pökkästään vähän Golfin kylkeen, Golfia tonne päin. Ja Passatissa käännettiin renkaat uudestaan linkkuun. Koitetaan sitten saada se sieltä. Hyvin liikahtaa. Nyt on auto saatu tuolta pusikosta tien laitaa. Seuraavaksi käännetään tonne päin ja koitetaan saada renkaat pyöriä ennen taloa. Jos ne ei lähde pyörimään, niin sit vaan haetaan hinausautolla joku toinen päivä. Lähtiks pyörimään vai? Joo, joku pyörä ainakin vielä hirtti, mutta se selviää sitten. Jatketaan operaatiota. Ari Vatanen kyllä. Jop. Ei mitään. Hei, laskee ikkunaa auki, niin tää ikkunasta, tää eikä nyt vie pahasen. Ai tää ikkuna? Niin. No mulla oli äsken ovi auki. Okei, niin ovesta katsottu vähän, jo vie huuaa, että mennään liian lähelle. Käännäänkö renkaat ihan linkkuun? Joo, tiedä mua. No ne, nyt mentiin. Mörikö sillä puolella renkaita yksi? Vasen taka ei. Katsotaan mitä käy kun pääset liikuttaa. Täällä Passatin kanssa tilanteet etenee. Tosiaan äsken nyittiin sitä pois tosta ojajuuresta. Ja muuten ois hinauskelpoinen, mut vasen takarengas ei lähde pyörimään. Siellä on nyt myyjä hakemassa moskaa. Niin koitetaan hakkaa se rengas auki sieltä. Ja koitetaan vielä, jos se lähtis pyörimään. Mitkä mietteet kuskilla? Se nyt tavara liikkuu, kun voima puhuu. Näinhän se on. Tosiaan vähän huonolta vaan nyt vaikuttaa sen suhteen, että tää saatais kuljetettua tänään perille asti. Onneksi tää voi sitten jättää tuohon talon eteen. Tullaan sitten hakemaan hinausautolla myöhemmin, jos ei sieltä aukee. Meikäläisen Corolla ei toki mikään ihan hirveä tehopeli oo. Tai iskänähän se on, mutta se ei mikään tehopeli oo. Vähän voi olla kinkkinen tilanne, jos ei jarrut pyöri. Eiköhän ilman se pyörii ihan normi. Vielä vaan! Hyvä! Jep! Nyt on ilma. Sieltä saatiin jarru auki. Vähän vielä konki on välissä. Hyvä! En tiennytkään, että palteen poistoa harrastaa, mutta nyt se vähän samaa, kun 2 kärpästyä istuu. Joo, nää maajussit tämmösiä. Tosiaan Passatti lähti liikkumaan oikein hyvin. Saatiin rautakangella ja moskalla kammettua toi takapyörä auki. Ja Oikein on vähän kyllä runollisesti sanottu siitä, että miten se liikkeelle lähti. kyllähän se lähti. Myyjä hakee tuolta kompuran, täytellään noit ilmalla, katsotaan jos ne pitää yhtään. Jos ei pidä, niin sit vai... Oho! Onks siellä tuninki? Oh jumaleissa, on iso pötkö.
Ei oo 2 sormen rööri, mikä meikäläisen omassa. Ei oo. Tää on kuule ison pojan. On. Joo. Ei se mikään kedon kaunein kukkanen oo, mutta kyllä siinä nyt osat saa talteen. Passatti on saatu tielle, jarrut auki. Liina on nytten Passatin keulasta Corollan perää. Valtteri hyppää tosta Passatin rattiin ja meikäläinen lähtee Corollalla. Hinaillaan semmos 2-30 tonne isovanhemmille takaisin. 2 kilometriä nyt päästy täällä kauniilla yhdistelmällä. Corolla vetää hyvin ja ilmeisesti tossakaan ei ole mitään ongelmaa. Valtteri meni just hakee kotontaan niin jotain lamppua tänne taakse. Meinattiin laittaa vaan toi otsalamppu, missä on punainen valo niin vilkkumaan. Niin varoittaa sitten siellä. Tosiaan tässähän ei akkua ole eikä sähköt toimi, niin tehdään tämmönen viritelmä. Sitten vaan jatketaan matkaa. Hinausoperaatio on valmis, Passatti on saatu tänne pihalle. Ja nyt kun katsotaan tälleen auton valoissa, niin onhan se aika karussa kunnossa. Sisältähän tää on niinku ihan suht ok. Hometta totta kai on, kun tää on sen 5 vuotta seisonut, niin näin, mut tosta saa ton paneelin käytettyä. Ilmastointiräppänät saa sisältä, kattoverhoilun ja oikeastaan kaiken tarvittavan. Seuraavaksi mulla olisikin operaation hitsaa oikein projektin lattiat kondikseen ja sitten sen jälkeen työnnellä tää sisälle ja purkaa kaikki tarvittava pois. Siitäkin on tulossa sitten kyllä totta kai videota. Mut tämmönen tää olisi. Toki on tässäkin luukussa hommaa. Tuolla on ruostetta ja sit tästä kun nostaa, niin kyllä täälläkin niinku vähän kukkaa on, mutta mulla on koko matkalta toi sauma mennyt. Niin on se parempi kuin mitä se meikäläisen oma. Joku oli tähän vaihtanut aika reisinkin pakoputken. Saa nähdä tuleeko se meikäläiselle käyttöön. Tuskin, mutta ei sit ikin tiedä. Tää vasen takajarru, tätähän myö availtiin vähän siellä pihalla. Ja ilmeisesti oli sitten alkanut hirttää matkalla. Valtteri sanoi, että oli alkanut täristää aika paljon. Ja nyt täällä sitten kun oltiin pihaa saatu tää, niin sinne oli tullut tommosia ihan sormenmentäviä reikiä. Eli se oli sitten alkanut todennäköisesti nyppimään ja lohkeillut toi rengas tosta. Mutta tämmöstä tällä kertaa. Ensi kerralla pitää sitten repiä vähän konetta irti, muita osia irti ja valmistella ne sit silleen, että saa laitettua ne tohon oikeaan projektiin. Mutta eipä mitään, tää video oli tässä, niin kiitos, että katsoit videon ja nähdään seuraavassa. Se on moro!